Moikka! Ja metsi on siis Vetu 64. Ja tänään me pelataan Clash Royale. Ja täällä kaupassa on nyt nämä Hog Rider jutut. Nämä 50 korttia ja 100 korttia. Tässä on ollut sit näitä mini challengeja, näitä Valkyrie card challengeja, Prince card challengeja. Sitten on ollut se Musketeer mini challenge tällaisia. Niin nyt tuli tää Hog Rider card challenge. Niin mä oon nyt pelannut tästä 3 battlea, voittanut 2 ja hävinnyt 1. Ja ollaan saatu siis täältä se 5 hogia. Ja nyt me lähdetään pelaamaan lisää. Wizardi, Tornado ja taho Royal Giant. Okami vastassa. Ja tää on taas eri kielellä. Pistetään Prince tornin taakse. Tuolla kyyrien. Isespritsapi. Koska Prince ei saa mennä tuonne. Wizard ei, sillä on Elite Barbarians. Ice Golem tuohon. Vedetään yhtä Elite Barbaria vähän tänne Kingiin. Ei vitsi, se ei just loppu hoopet. Vitsi, me oltais muuten saatu se herättämään Kingi. Dart Goblinia me ei saa vedettyä Kingille. Se on saanut sen kortit jo kierrätettyä ympäri. Prince. Tappamaan vähäsen valkyyriä. Ja sitten Ei. Visu. Elite Barbarit taas. Niiltäkin. Joo, ei me saa niitä sinne torniin vedettyä. Tää menee huonosti tää peli. Hog Rider. Se puolustaa niitä goblineilla. Royal Giant, pääseekö se tekemään mitään tonne? Toivotaan, että pääsee. Ice Golemi vaikka. Prince vaikka. Voitais laittaa, mutta ei ollut kyllä yhtään hyvin tehty. Tornado, jos nuo kuolis tuosta. Nää ei kuollut. Chappi. Nyt ne kuoli. Elite Barbarias. Hog Rider. Ice Golem. Mitä sillä on palloni? Sillä on balloon. Tornado. Tu Kingiin. No älä siitä. Herättääkö se? Ei. Miten se ei herättänyt sitä? Hog Rider äkkiä. Ice Golem. Äkkiä se torni alas. Ei me saatu. Toinen häviö tähän challengeen. Joo. Well played. Nyt se onnittelee mua häviöstä. No, mä oon aika huono näissä draft challengeissa, mutta otetaan mega. Vaikka mä en osaa käyttää sitä yhtään. Giant Skeleton. Jos tää ei saisi mitään tankkia, niin ottaa Electro Wizard ja Rocket. Meiltä tulee kyllä varmaan aika kallis dekki. No niin, vihdoinkin se saa sen korttinsa valittua. Eli Giant Skeleton tornin taakse.
Inferno Dragona, Spear Goblins, Mega Minion. Musketeer. Electrovisard. Jesse pääsi mut tornille se pomminsa kanssa. 1005. Tuon on noin paljon. Osuisikohan tää roketti noihin molempiin? Osuu. Tekee aika paljon lämää. Koitetaan vitsiä tonne. Spear Goblineita niitten kanssa vaikka. No, ei Spear Goblineita niitten kanssa. Zappi! No, se ei hyödyttänyt mitään. Spear Goblinit puolustamaan noita, mitä me tuhlattiin just meidän eliksirit puolustamaan tota hogia. Mega. Ei! Tää roketti kyllä tuhosi ton torni, jos me nyt saatais se vaan ammuttua. Ei se musketeeri siellä paljon mitään saa tehtyä. Rocket! Boom! Tuff, se oli siinä. Hahaha. Onko mä kingi vai pikkusen? Vetäisiköhän tämä tuohon? Inferno Tower. Mega. Pääskö tornille? Osuuko se torni? No se osuu. Tää roketti ei yletä molempiin. Se tuhostaa jonkun verran. Eevisy tuhostaa jonkun verran. Vitsi tuhoaa tota. Sitten... Ei se ihan saanut. Inferno Tower. Pistän tässä. Ihuu. Hahaha. Good game. Mepäs voitettiin. Sinäpäs et. Tää oli joku venäläinen jätkä. Vielä yhteen battleen tässä videossa, jos saatais toi Crown Chesti auki. Vitsi. Taas vitsi. Tämä. Inferno Tower, Ice Visu. Ja Battle Ram. Ja sillä on vielä yksi kortti valittamatta, mutta 2 siinä kun minä olin valinnut. Ja nyt se saa valittua sen kortit Hogrider Card Challenge. Tällä kertaa toi oikealla kielellä. Onks tässä mitään ideaa? Onks tässä mitään ideaa? Nyt lähti vitsi muuten vauhdilla. Siellä on Giant Scalella. Mulla on Pekka. Lightningi. Äkkiä tai Inferno. Se pääsi. Se saa sen torninkin tuhottua. Kun tuo Giant Skeletonin pommi on semmonen jyty, että... Se Inferno Tower ei yletä sinne. Pekka. Sillalle. Princess. Tästä ei tullut mitään. Battlerammi. Sillä on nyt sitä
Ei visua enää. Joka pysäyttää sitten. Se pääsi vauhdilla tornille. Lightningi. Ja nyt se ei pääse. Se jättiskele ei pääse enää vauhdilla tornille. Ei kun sen pommi ei enää mene sinne tornille. Visu. Jättä! Jättä! Se ei pääse tornille. Ei pääse tornille. Yes. Hahaha, paljonko tää Lightning tekee elämää? No, ainakin se tuhoaa tornin. Varmaan. Ei tuhoa! Ainakin tämä tuhoaa sen tornin. Noin. No, se sai muun tornin tuhottua. Pekka, Goblins, Ice Wizard. Häviö. Tur. Well played. Tuota. Se oli meidän viimeinen häviö. Minkä tässä challengeissa saa hävittää. Ja veli on enää kemeä. Tuohon, eli nyt tästä on hyvä lopettaa video. Joten seuraavaan videoon asti, se on moro.